Moikkelis koikkelis. Tänään meinasin aloittaa draftaamalla, eli luonnostelemalla nyt uusia pohjia. Ja nämä on asioista, joita minä en osaa piirtää. Eli teen vaan tämmösiä. Teen vaan tämmösiä teen vaan tällaisia jotakin. Jotakin tuherruksia tässä ihan aikani kuluksi. Tässähän se nyt pyyhekumikynä nyt on. Sehän on kadonnut. Nyt löytyy. Nyt löytyi suti tähän hommaan. Oikea suti. Sitten piirretään vähän pullempi purje siihen. Noin. Tuossa olisiko siinä niinku horisontin rajat jossain tossa kohdassa ehkä. Näytä luontevalta ollenkaan. Missä se oli se mun kakkonen? Oliks tää nyt H? No. Vieläkään näytä hyvältä. Purjevene on minun mielestä jotenkin paljon. Siinä voisi olla vaikka tämmönen joku mikä lie. Ja sitten tuolta puolen otetaan kanssa alas. Mikä tuohon. Noin. Ja tästä otetaan vähän tännemmäksi.
Siinä voisi olla kivi tuossa. Kiviä. Olisiko siinä idea? Se on vähän liian iso. Okei. Se on ensimmäinen drafti. Ois semmonen. Sitten. Täällä voisi olla toinen drafti. En tiedä, pitäisikö pysyä vaikka samassa teemassa. Anteeksi, kamera heiluu, kun tökkäsin sitä. Niin pitäisikö meidän pysyä samassa teemassa nyt sitten? Tän osalta tehdään vaikka monta purjevenettä. Laitetaan toi purjevene nyt vähän niin kuin keskemmälle, vaikka tuohon. Noin. Sitten me voitaisiin laittaa sille vaikka vähän tuonne. Noin. Tämmönen pulleempi purje. Sitten me voitaisiin tähän niin tehdä itse paatti. No, siinä olisi nyt meidän purjevene. Yes. Sitten me voitaisiin vetää se horisontti. Vedetään se nyt vaikka sitten tuo kohti. Se horisontti. Olisiko siinä? No se on aika hyvä. Noin. Sitten me voitaisiin tehdä tähän vaikka majakka. Tehdään siihen ihan tämmönen majakka. Näin. Majakka tuohon. Noin. En tiedä kyllä yhtään näyttääkö majakat tämmöisiltä, mutta noin niin. Tämä onkin nyt tämmönen mielikuvitusmajakka. Tämä onkin tämmönen mielikuvitusmajakka tämä. Ja sitten tuossa meillä voisi olla vaikka kallio. Noin. Ja siellä olla sitten vaikka se horisontti. Noin. Esimerkiksi näin. Tuohon voitaisiin laittaa vaikka kivi. Siinä on kivi. Olisiko siinäkin?
Aika hyvä. Sitten tämä me voitaisiin säästää. Ja tämä on nyt meillä tänään sitten työn alla. Työn alla kautta aiheena. Eli tähän oli ajatuksena, että tulisi jotain. Tämä voisi olla vaikka näin päin. Joo. Hei, näistä lähtee tällä kertaa. No niin, sitten seuraava asia, mitä tässä tapahtuu, niin on se, että mä käyn tuolla toisen pöydän ääressä, niin mä käyn nämä taustat vetämällä vesiväreillä ensinnä niin pohjat kuntoon ja jätän nämä referenssikuvat sitten niin kuivumaan. Ja nyt mua niin häiritsee semmonen pieni yksityiskohta tästä yhdestä, että mun horisonttini on vinossa. Ja semmoistahan ei pidä tapahtua. Ei vaan pidä tapahtua. Joten laitetaan horisontti uuteen uskoon. Otetaan apuväline. Apuväline tähän hommaan. Esimerkiksi niinkö nuin. Me tarvitaan täältä se kynäkin vielä. Kerkesin jo niputtaakin nämä kynät, niin tarvitaan vielä tää apuväline tuohon hommaan. Se voisi olla vaikka niinkö tuossa ja tosi keveesti vedän tän horisontin suoraan. No nyt se on ainakin luotisuora. En tiedä onko luonnollinen, mutta se on suorassa horisontti.